Morjesta! Tervetuloa seuraamaan Gorrelin uutta videota. Taken syntymäpäivien toista osaa siis. Videon aiheena olisi sitten tällaiset kuin Blade Masterin käyttäminen. Tai miten sitä käytetään ja sitten katsotaan noin Taken uudet syntymäpäiväesineet. Eikä sen enempää oikeastaan. Joo. Sitä ennen käydään Doomissa taas normaaliin tapaan. Se on kaksi spiniä. Pyöritään nyt molemmat, että nyt kummastakaan ei kuitenkaan mitään tule, joten... Ja sama. Kato, tuli sittenkin toista, tuli Lovely Axe. Kävipä mulla huono tuuri. No sitten mennään tuonne Battleoniin. Käydään katsomassa ne esineet. Ja noin. Joo. Battleonissa ne esineet, joo. Sitten otetaan toi Petti esille. Että voi laittaa pankkiin ja minkäs näköinen se Lovely Axe sitten on. Se on todennäköisesti... Jaa, juu, missä se on? Tuossa. Onpa hieno. Erittäin hieno. Olen aina halunnut tuollaisen. No en oo oikeesti. Se oli ihan kamala. Niitä hienompiikin nähty tietysti, mut... Joo, kuitenkin. Joo, sit tosiaankin tämä... Birthday Shop, niin tänne on tullut päivitys, tänne on tullut esineitä lisää, ei näitä, ne on katsottu jo. Mutta Blade Master Armori on tullut lisää, jonka aion ostaa. Osta se tässä nyt näin. Sitten on tullut tämä uskomattoman hieno Legion Red Rideri. Miksi se ei tullut tuollainen luuranko? En tiedä, mutta ei se haittaa mitä. Otetaan sekin siltä. Tosiaankin. Ja sitten tämäkin oli ihan hieno. Otetaan sekin! Sekin täytyy ottaa, ehdottomasti. Ja sitten täytyy laittaa pankkiin. Ne on aika hienoja. Mutta kai mä ne ostin. Sitten sanoin vähän aikaa sitten jollekin, että ei tarvitse pitkän aikaa aaseita ostaa, mutta ilmeisesti nää vie aika paljon nyt aaseita nämä. No ei vaan, se nähdään mitä jää aaseita nyt, kun mä oon ostanut nuo kaikki. Ja sitten seuraavat esineet. Ei se tarkoita, että mä ostan siinä kaikki, vaikka mä katon nää. Tätä nyt mä en... harkintaan pistän. Sitten tämmöinen. Halpa. Otan sen. Tällainen ja tällainen. Ei oo aseesineet. Sori. Okei. Tämä kuuluu Red Riderille. Otan sen. Tämä kuuluu sen settiin, minkä ostin. Ostan sen myös sen takia. Ja tosiaankin. Nekin laitetaan pankkiin. Ja... tuokin pankkiin ja sitten noin lisää. Sitten on tullut Cape Animated Blade Masterin viitta. Mahtavaa. Tätä mä oon aina halunnut. Ja sitten Legion Dread March Cape. Otetaan molemmat. On muuten kalliita. 250. Hyvä juttu sinänsä. Nyt pääsin eroon tästä. No, mulla nyt on olisi helmikin tähän klassiin, mut... Tiedät näin, että mä otan tän viitan vaan. Ellei tää lagita liikaa. No, onhan tää viitta ihan hieno, mut... Kyllä mä mieluummin pidän tämän toisen, koska tekee vähän erilaisen tästä klassista. Tai erinäköisemmän. Ja sitten on tuo viimeinen esineemme. Tuolla sitten mennään kohta katsomaan, kun on laitettu nämä ensiksi. Tänne pankkiin. Sitten on tässä tällainen kuin, ei täällä, mutta kohta se on sielläkin kyllä, ja totta. Hardcore Paragon Petti, ja suosittelen ostamaan, jos haluatte haastavan questin, ja senkin takia, että jos haluatte saada Living Blade Master Armoren ja nämä Dual Blade Master Katanat ja Lesser Colored Polkin. Mutta minä ostan se kuitenkin, koska minä alan farmaamaan sitten. Nyt kannattaa vielä farmata, nyt kun vielä on... pelaaja farmaamassa, kannattaa mennä vinkin luokse ja alkaa farmaamaan. Itse ajattelin käyttää siellä card-klassia näin aluksi, kun menen sinne. Harmi vaan, joudun laittamaan kalapolkin käteen. Show off, no ei vaan. Ja sen takia vaan, että siinä on enhancementit mun tolle card-klasserille. Ja no tosiaankin. No sellaiset oikeastaan. Questit ovat tämän näköiset. Ei voi avata tästä. No, avataan tästä sitten. Varokaa, sillä on kädessä tuo
pieni kananpolkki. Eli palkinto tosiaankin on suorituksen jälkeen 250 tokenia. Ja jos, ja sitten, no käsittääkseni, jos tota, joo, tosiaankin, joo. Saat myös, voit saada jonkun näistä, kaikissa on yhden chanssin droppia. Sitten tuolta pinkiltä, niin voi saada kahden chanssin dropilla tuota, drop chanssilla tuon esineen, sitten Dark Unicorn Ripin, ja sitten on tämä Daily Quest, tämä on siis Daily Quest. Saa 100 tokenia ja 25% drop chance, muistaakseni tuolta Ultra Chaos Warriorilta, silloin vähän oli 100, muistaakseni 100 000 HP:tä ja tota, tarvitaan 20 niitä, eli aika paljon loppujen lopuksi. Ei sitä sen enempää sitten. Käydään tuolla Dark Carnivalissa katsomassa, mitä siellä on tässä välissä. Joo, ei täällä mitään ihmeellistä näytä olevan. En tämä video ole sitten tätä, tehty tätä varten, tätä paikkaa varten todellakaan. Kuhan nyt näytän vaan teille ja katson. Tänne sitten tekemään questeja vaan. Täälläkin on esineitä siis kaiken näköistä tullut. On rareja ja sitten on seasonalia todennäköisesti. Näyttää olevan rareja suurin osa. Kaikki on melkein rareja. Ettei vaan kaikki olisi rareja. No, ei se ole mitään merkitystä. Sitten on Betki, Voodoo Doll. Oh my god, so smexy. Joo. Tää paikka on tällainen. Tulkaa ihmeessä käymään. Täällä on vaikka mit. Täällä on questia lähinnä. Ei, nää eventit on tämmösiä questijuttuja. Ei kaikkien tarvitse kiinnostaa tämmöiset eventit, koska tota... Ei kaikkien tarvitse tämmöset kiinnostaa oikeesti, kun tota... Mä oon tehty semmoselle ihmiselle, ketkä tämmösiä juhlia viettää ja... Ei me tämmösiä vietetä muutenkaan, niin... Ei kaikkien tarvitse olla kiinnostuneita tästä. Kuten itse nyt en kauheasti ole. Mutta joo. Ellei sitten siellä ole puolipukeisia naisia. Naishahmoja, näitä armoreita eipä taida olla. Viimeksi oli semmoisia aika paljastavia kyllä, ja se oli aika ikävää kyllä. Sinänsä jotkut valitti siitä silloin. Mut joo, ei sitä sen enempää. Sitten tota... Mennään tonne Piratesiin selittelemään vähän tästä klassista, että miten tämä toimii. Tai miten tätä suosittelisin käyttämään. Ensinnäkin, tota, tälle kannattaa hankkia nuo, tai no, Kysero suositteli näitä, että Full DF Enhancementsit, eli ne vihreä, eli nämä, tuo, ja tuohon, ja tuossa on kaikissa vihreä. Jotkut laittavat myös Fighteria, Lucky-sekoituksia, ja todennäköisesti myös TFia, mutta minä nyt käytän itse full TFia, koska en ole menossa PvP:hen kuitenkaan. Eli miten tämä sitten toimii, eli mitä skillia kannattaa käyttää ensimmäisenä? Ensinnäkin, tässä on statsit, ne on tämän näköiset. Saa tota, iskuista, lyönnistä, osumista, kriteistä enemmän manaa, ja sitten jos dotkeet, niin saat manaa ja myös healthia. Ja strengthi minulla 92 plus 112, ja Dexterity 152 plus 169, ja aika hyvät statsit tämä. Hit on 101, ja se on aika hyvä, todella hyvä. Ja evasio on niin todella hyvä kyllä kanssa. Eli, en nyt testaa niitä näihin pieniin, koska niissä ei ole mitään järkeä. Testaa tämmöisiä pikkusia, eli aion soolata tämän toiseen kertaan nyt. Toivottavasti onnistun. Ja siis, millä iskulla kannattaa aloittaa, niin suosittelisin aloittamaan tällä, jonka jälkeen käytät tätä. Tätä ei kannata käyttää muuta kuin ehkä alussa, ja sitten kun taistelu lopussa, koska kuulut manaa. Tätä ei kannata käyttää minusta ollenkaan. Eli tätä, aina kun tätä on mahdollista käyttää, käytä tätä. Tämä on se, mikä pitäisi teossa. Sitten tätä mahdollisesti, jos manaa on. Mutta jos ei ole manaa, ja jos sä saat manaa, niin käytä mieluummin tätä kuin tätä. Eli tämä, sitten tämä ja mahdollisesti tämä, jos on manaa. Mutta suosittelisin, että jätät tämän käytön vähemmälle. Nyt aloitan tämän sooloamisen sitten. Joo, eli aloitan tällä. Tosiaankin. Eli alussa kannattaa käyttää tätä. No ja sitten taas tämä. No, nyt täytyy alkaa vähentämään tämän käyttöä. Spammitaan tota. Tämä on mahdoton.
Kuten näette, mana on lopussa aika reilusti, mutta sille nyt ei mitään voi. Tämä nyt ei ole mikään solo-klassi sillä, että täällä on hidas tappaa. Ja sitten tietysti saa nopeamman. Saat tapettua nopeammin, jos laitat luck enhancementit, mutta siinä on suurempi todennäköisyys, että sä kuolet kesken taisteluun. Jaha, mulla ei ole manaa tohonka, mutta... Ai, evasion feilas, ai saatana, nyt on paha homma. Ensimmäistä kertaa mulla on muuten feilas toi evasion. Siis bukas. No, ei se mitään. Kyllä mä saan kohta takas. No, nyt täytyy se. No nyt. Niin kauan kun se ei feila, niin kaikki on hyvin. Tää on siis helppo bossi, muistakaa se, että kuten näette, seuraatte mun healthia tässä, niin kyllä se on aika tommonen iso vielä. Ei se ole laskeutunut kauheasti. Ei ole paljon tullut damagea, tai vaikka on tullut damagea, niin mä oon saanut sen takas. Jaha. Se oli sillä lailla, että evasion feilas. Niin jo tosiaan, jos evasion feilaa, niin kannattaa ehdottomasti alkaa käyttää tätä sitten kunnolla. Ja odottaa, että se evasion niin cooldown tulee. On nollaantunut. Niin. Ei ole mikään mahdoton. Siis tässä on hyvillä vesillä vielä, niin kuin ei ole mitään hätää. Että ei ole mitään vaaraa, että mä kuolisin niin kuin tässä nyt. Kesken tappelun pelissä siis. Joo, kuten huomaatte, niin varmaan, tai ette ole huomannut, ehkä en ole käyttänyt kertaakaan tätä. En ole niin kuin nähnyt mitään syytä, että miksi mä käyttäisin sitä. Joo, tosiaankin mä käytän Spiral Carve, mikä se oli se Enhancement, se Ave Enhancement, se Spiral Carve taisi olla. Mä oon käyttänyt sitä tässä asessa. Sen takia tulee damage. Mä en usko, että mä tarvitsen mitään manaa, tai että tähän tarvitaan jotain manaa tai healthi. Enhancement. Joo, mähän on melkein kuolemaisillaan jo. Mm-hmm. Sitten voitte kuvitella, kuinka hyvä tää on PvP:ssä. Tietysti oikealla enhancementsilla. Ja se riippuu vähän vastustajankin enhancementsista. Ja sitten riippuu vastustajan klassista. Ei sit kannata hermostua, jos ei voita tällä klassilla, koska ei tää... Se PvP on sieltä tuuria muutenkin osittain. Nyt on manaa kyllä sen verran, että... Tuli nyt sen verran maraa, että nyt voi käyttää viimeistä skilliä. Tätä skilliä. Sitten taas viimeistä. Nyt kun tämä tappelu alkaa olemaan tällä lopussa, niin voi alkaa käyttämään tätä viimeistä skilliä sitten. Joo, niin vaikka se healthi menee tuohon melkein nollaan, niin ei sitä kannata jättää silti käyttämään. Tai jos vaikka se healthi on aika paljon ehkä vähenemään, niin ei sitä kannata alkaa jättää käyttämättä, koska sä oot nyt aika lopussa jo. Niin Ja hyvinhän te siis healthiahan mulle hälyttästi. Aika hyvin klassilla, ketä ei saa, kenellä ei ole healing skillia, että oikeastaan. Että yeah. Who's the best? Me. En saman elas. Joku muukin. Tosiaankin, se oli tollanen, että siinä näette, miten tätä klassista oikeastaan käytetään. Ja tästä pitäisi varmaan alkaa menemään tonne... Binkyä sitten tappamaan pikkuhiljaa, että mä olin huomannut, että joku oli mukamas saanut jo ne kaikki dropit. Wikissä luki, että joku paradoksi saanut. Kukahan se paradoksi mahtaa olla, koska sillä oli kaikki noin yhden dropchansen dropit jo tullut. Ihmetteli vähän, että niinku, what? Ja tässä on siis nää Carglasser päälle ja voi olla, että mä ruvahtan tänne klassiin, ja tää ei ole ehkä tarpeeksi tehokas. Mutta ainakaan mun ei tarvitse pelätä, että mä ehkä... No, kuolen. Voin mä kuolla. Mut kuitenkin. Joo, siis tää video oli tässä. Toivottavasti opetti tästä jotain tästä klassin käytöstä. Että tää on ihan hemmetin tehokas, kannattaa hankkia ennen kuin tää menee rareksi. Legion tokenilla tai aaseilla. No, kiitos kun katsoitte. Morjes.